Round two. Ja siinä nähtiin vielä ensimmäisen erän osalta noita hidastuskuvia ja hyvässä kunnossa näyttää olevan Piispasen ottelu. Silmä väistötekniikka toimii hyvin, asevedo käytännössä ei yhtään osuman poikasta ei saanut aikaiseksi. Ja tästä lähtee lahtelainen sitten toiseen erään tätä nykyään Helsingissä asuva Piispanen. Ja toivotaan, että tässä sitten aletaan rallaamaan kunnolla ja Piispanen valmentajaohjeiden mukaan lähtee vähän murtamaan tuota asevedon otteluasetoa. Ja tietysti jos näin rauhallisena tahti pysyy, niin se sopii varmasti asevedolle. Hän saa rauhassa pakitella. Tuolla nyt osuu Piispanen. Ensimmäinen kunnon hyvä oikea tuosta asevedon vasemman yli. Eli nyt on linja auki ja sieltä runkoon oikea ja kirkkonummalaisyleisö täppätäydellä Varupuuden areenalla nauttii näkemästään vasen ja oikea. Ja nyt ollaan aivan sillä eri tasolla kuin ensimmäisessä erässä ja sillä tasolla, millä Piispanen osaa nyrskeillä. Ja nyt hakee maltilla kaukaa jabia vasenta suoraan ja se löytää tiensä perillä. Ja toivon mukaan noita hyviä jatkoja tuohon vasemman perään nähdään. Taas Piispanen hakee vasenta suoraan ja nyt oikealla ja vasen perään ja oikea koukku. Kiva nähdä taas iloista nyrkkeilyä Ville Piispaselta 27.11. viime vuoden puolella. Edellisen kerran Piispanen oli kehässä. Jonkin verran on tietysti valitellut, että olisi aikaisemminkin jo voinut ottaa näitä otteluita, mutta niitä ei ole ollut tarjolla. Ja oli enemmän kuin mielissään, vaikka lyhyelläkin harjoitus tai valmistautumisajalla joutui tänne lähtemään, mutta tehoja salilta on haettu ja sieltä pamahtaa Piispasen vasen koukku. Sen jälkeen välkkyy valot ja Kirkkonummen aurinko laskeutuu meksikolaisen Luis Acevedo silmille. Ja tässä se vanha sanonta, voittajan on helppo hymyillä. Se pätee. Tosi hieno kenraali Piispaselta ja tällä tiellä kun mies kulkee, niin on hyvä jatkaa kohti tuota tulevan kesän Euroopan unionin mestaruuskamppailua, josta siis käydään koko ajan neuvotteluja italialaisvastustajaa vastaan. Ja nyt mennään hidastuskuvaan. Vasen oikee ensiksi ohi, sen jälkeen etäisyys kuntoon ja tosta läheltä koukku, lyhyt vasen koukku ja se tulee kyllä ihan pimeästä kulmasta tuohon leuan kärkeen ja Luis Acevedo toisessa erässä on valmis. Tänään out, eikä mitään epäselvyyksiä siitä, kuka oli tämän ottelun voittaja. Luis Acevedolla kuitenkin ihan siisti lista, 19 voittoa, 9 tappiota, 1 ratkaisematon, 29 ottelua yhteensä. Ja ollut muun muassa WBC-liiton Fekarbox-titteliottelussa, toki ylemmässä höyhensarjassa, eli alle 60 kilon painoluokassa. Mutta tuokin titteliottelu on viime vuoden puolelta, vuodelta 2009 loppuvuodesta, joten tätä taustaa vasten niin hyvä päänahka Piispaselle. Edellisen ottelun Acevedo voitti Angel Liseaa vastaan, sitä ennen yksi tappio, yksi ratkaisematon ja sitten taas voitto Salvador Dominguezistä. Ville Piispanen pitkästä aikaa voitto ja nimenomaan totaalisella tyrmäyksellä, eli tämä taas tukee sitä taustaa, että kun harjoitussalilla haetaan kovia voimaiskuja, niin ne alkaa toimimaan. Ja mikä tietysti tuossa oli havaittavissa, niin toi lyönti oli todellinen hevosenpotku, mutta silti ei ollut lyötynä, tai hän ei lyönyt sitä jäykällä olkapäällä, vaan rennolla kädellä heitti oikeaan paikkaan ja siinä taas nähtiin, että ajoitus on kaiken A ja O. Ajassa 1 minuuttia 49 sekuntia toisessa erässä tyrmäyksellä. We have a time of 1 minute 49 seconds in round number 2. The winner by the way of knockout. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, arvoisat nyrkkeilyn ystävät, Ville Piispanen! Upea startti saatiin tälle Varupuuden areenan illalle. Ville Piispanen oma urakka on tältä illalta tehty. Toinen erä, aika 1.40, vasemman käden koukku, joka rysähti.